Kuvittele. Käveleväsi kaupungin kadulla. Kaikki näyttää aivan tavalliselta. Autot ajavat ohi. Ihmiset kulkevat töihin. Kaupunki elää omaa kiireistä elämäänsä. Mutta sitten huomaat jotain outoa. Katsoessasi maahan näet asfalttiin upotetun pienen laatan. Laatassa lukee kummallinen viesti. Toynbee idea. In movie 2001. Resurrect dead. On planet Jupiter. Mitä tämä tarkoittaa? Kuka tämän viestin on tehnyt? Ja miksi tällaisia laattoja on löydetty monista eri kaupungeista? Tämä on Toynbee Tiles-mysteeri. –1970-luvulla ihmiset alkoivat huomata jotain erikoista Yhdysvaltojen kaupunkien kaduilla. Asfalttiin oli ilmestynyt pieniä laattoja. Ne näyttivät siltä, kuin joku olisi painanut ne suoraan kuumaan asfalttiin. Laatat olivat usein pieniä, mutta niiden viesti oli lähes aina sama. Toynbee idea. In movie 2001. Resurrect dead. On planet Jupiter. Kukaan ei tiennyt, mistä ne olivat tulleet, eikä kukaan tiennyt, kuka ne oli tehnyt. Vuosien aikana Toynbee-laattoja alkoi löytyä yhä enemmän. Niitä on löydetty esimerkiksi Philadelphiassa, New Yorkissa, Bostonissa, Washington DC:ssä. Joidenkin raporttien mukaan niitä on löydetty jopa Etelä-Amerikasta asti. Osa laatoista on pieniä, toiset taas suurempia ja täynnä erilaisia viestejä. Mutta yksi asia toistuu lähes aina. Sama outo viesti. Toynbee 2001 ja kuolleiden herättäminen henkiin Jupiter-planeetalla. Mutta kuka Toynbee oikein oli? Arnold Toynbee oli brittiläinen historioitsija ja filosofi. Hän tutki ihmiskunnan historiaa ja suurten sivilisaatioiden kehitystä. Toynbee uskoi, että sivilisaatiot syntyvät, kasvavat ja lopulta myös romahtavat. Hänen mukaansa ihmiskunnan historia ei ollut sattumaa. Se on sarja haasteita ja vastauksia. Sivilisaatio joko kehittyy tai katoaa. Toynbee-laattojen viestissä mainitaan myös toinen asia. Elokuva nimeltä 2001 A Space Odyssey. Stanley Kubrickin ohjaama elokuva vuodelta 1968. Elokuva kertoo ihmiskunnan kehityksestä ja mystisestä voimasta, joka ohjaa sitä eteenpäin. Tarina kulkee kivikaudesta aina syvälle avaruuteen asti. Elokuvan lopussa päähenkilö kokee jotain erikoista. Hän ei kuole. Hän muuttuu. Hän syntyy uudelleen niin kutsuttuna Star Child-olentona. Olentona, joka on ylittänyt ihmisen rajat. Toynbee-laattojen viesti yhdistää nämä kaksi ideaa. Toynbeen ajatukset ihmiskunnan kehityksestä ja Kubrickin elokuvan vision ihmiskunnan seuraavasta vaiheesta. Mutta viestin oudoin osa on tämä. Resurrect dead on planet Jupiter. Kuolleiden herättäminen henkiin Jupiter-planeetalla. Mitä tämä voisi tarkoittaa? Oliko kyse vain oudoista ajatuksista? Vai uskooko viestin tekijä johonkin paljon suurempaan teoriaan? Toynbee-laattojen ympärille on syntynyt monia teorioita.
Yhden teorian mukaan laattojen tekijä uskoi tulevaisuuden teknologiaan, ajatukseen, että ihmiskunta voisi joskus herättää kuolleet henkiin, ehkä toisella planeetalla. Toisen teorian mukaan kyseessä oli taideprojekti, salaperäinen katutaide. Kolmannen teorian mukaan laattojen tekijä uskoi vahvasti Toynbeen filosofiaan ja Kubrickin elokuvan symboliikkaan ja halusi levittää tätä viestiä ympäri maailmaa. Toynbee-laattoja löytyy joskus vielä tänäkin päivänä. Osa on kulunut pois ajan myötä. Toiset ovat edelleen näkyvissä keskellä vilkkaita katuja. Mutta yksi asia on pysynyt samana. Tekijää ei ole koskaan varmuudella löydetty. Kuka nämä laatat teki? Miksi niitä levitettiin ympäri kaupunkeja? Ja mitä viesti todella tarkoittaa? Toynbee Tiles on edelleen yksi oudoimmista kaupunkimysteereistä.